Hyvät ystävät, minulla on yksi sellainen perusasia, jonka mä toivon, että te muistatte, kun lähdette täältä. Se on se, että Suomen ja Yhdysvaltojen riskit ydinsotaan ovat erilaiset. Eli siis se on se perusongelma, josta mä haluan tänään sen hetken puhua, mikä mulla tässä on. Ja meillä on niin huolettomasti puhuttu tästä ydinaseproblematiikasta, koska me ei olla oltu siinä osallisina. Siis Suomi on ollut esittämässä pohjoinen ydinaseetonta vyöhykettä, ja me ollaan ajateltu, että kylmän sodan jälkeen tämä problematiikka ikään kuin siirtyi taustalle ja niin edelleen. Niinhän ei todellisuudessa ole käynyt. Mutta se käsite, joka meidän oikeastaan tässä täytyy ymmärtää, on se, että Suomen riskit ja Yhdysvaltojen riskit on erilaiset. Ja ulkopolitiikka ja turvallisuuspolitiikka on riskinhallintaa. Ja Venäjä ei ole katoamassa tuosta vierestä, että sitä ei voida ratkaista kertaheitolla. Siis nyt me ollaan uudelta pohjalta rakentamassa tätä riskinhallintaa. Ja sitä ei voida ratkaista siltä pohjalta, että ainoa ulottuvuus on varustautua yhä enemmän ja enemmän ja enemmän ja suhtautua yhä huolettomammin ja huolettomammin ydinaseproblematiikkaan. Se, mitä Suomelle tapahtuu, on, että Suomi on siirtynyt semmoisesta niin kuin ydinaseet torjuvasta doktriinista, joka edelleen on meillä tuossa lainsäädännössä, niin on siirtynyt niin sanottuksi sateenvarjovaltioksi. Tämä problematiikka on itse asiassa erittäin monimutkainen sen takia, että niitä on erilaisia, 10 erilaista regiimiä suhteessa ydinaseisiin. Ja tämä sateenvarjoalue on yksi niistä. Että on myös niitä maita, niin kuin Afrikka esimerkiksi, joissa on periaatteessa voimassa ydinaseeton vyöhyke. Yhdysvallat ei kuitenkaan lähtenyt siihen mukaan, koska ne ajatteli, että heidän täytyy varautua siihen mahdollisuuteen, että jos afrikkalainen valtio iskee heitä kemiallisilla tai biologisilla aseilla, niin heidän on mahdollisuus vastata ydinaseilla. Ydinaseiden ympärillä pyörii koko ajan tämän tyyppinen problematiikka, jossa oikeasti pohditaan ydinaseiden käyttöä. Ja sotilaat on tehneet sitä koko ajan, koko kylmän sodan ajan. Yhdysvallat uhkas myös sotilaallisesti ydinaseiden käytöstä kylmän sodan aikana lukemattomia kertoja. Ja Neuvostoliittokin muutaman kerran. Mutta molempien sotilaat harjoitteli myös sellaista rajoitetun ydinsodan mahdollisuutta, joka on nimenomaan se eskalaatiomahdollisuus, joka on meidän kannalta se kaikkein vakavin, mutta joka ei koskisi Yhdysvaltoja. Ja tämä on se, mitä mä käsittelen siinä paperissa, jonka mä olen kirjoittanut tätä tilaisuutta varten. Ja mä viittaan tässä niin kuin Sergei Karaganov, nimisen venäläisen ulkopolitiikan asiantuntijan. Hän on yksi niin kuin venäläisen johtavan think tankin tämmöisen Valdai-kokousta järjestävän think tankin keskeisistä ajattelijoista Venäjällä. Ja viime kesänä hän julkaisi semmoisen artikkelin, joka herätti maailmalla valtavan reaktion. Mä oon yrittänyt siitä saattaa suomalaiseen julkisuuteen, mutta siitä ei ole kertaakaan puhuttu mitään. Mä kirjoitin siitä Helsingin Sanomien yleisön osastoonkin, mutta kukaan ei, tai Helsingin Sanomien yleisön osastoon ei sitä julkaissut. Ja Karaganovin doktriini on se, että Venäjän pitäisi näyttää Ukrainan sodassa lännelle, että se on tosissaan pakottaa länsin neuvottelupöytään suorittamalla ydinaseisku pieniä lähellä olevia NATO-maita vastaan. Ja tämä on tavallaan se, mikä on se, minkä takia mä laitoin otsikoksi, että Venäjän riskin mittasuhteet, että se on tällaista vakavasti niin kuin pohditaan Venäjällä, että nyt tämä sota ei kuitenkaan, on aika vaikea niin kuin ennakoida sitä, että miten tämä sota tulee kehittymään. Kukaan ei sitä oikeasti tiedä, koska sitä
rintamalla ratkotaan. Mutta meidän kannalta tietysti silloin, kun me puhutaan ydinaseista ja riskinotosta ja sitoutumisesta ja siitä, että kaikin keinoin ikään kuin turvataan Suomessa rauha, niin meidän täytyy ymmärtää, että mikä mittasuhteen riskeistä tässä on kysymys. Et Karaganov sitten lokakuussa Putinille esitti tämän Valdai-klubissa kysymyksen siitä, että miksi me emme venettele näin. Ja Putin sanoi, että me emme ryhdy muuttamaan ydinasedoktriinianne, enkä pidä siitä kevyestä sävystä, jolla te käsittelette tätä asiaa, mutta olen lukenut teidän muistionne ja suhtaudun siihen kunnioittavasti. Tämä oli niin kuin se virallinen linja tällä hetkellä. Mutta silloin, kun me puhutaan siitä, että Venäjä kärsii tappion, tai että lännen on tehtävä kaikkensa, jotta Venäjä kärsisi tappion Ukrainassa, niin kannattaa muistaa, mitä John Kennedy sanoi huhtikuussa 1963. Hän sanoi, että ydinasevaltioilla on valtava vastuu siitä, että toinen ydinasevaltio ei joutuisi sellaiseen tilanteeseen, jossa sen vaihtoehdot on ydinaseiden käyttö ja nöyryttävä tappio. Jeffrey Sachs, joka on amerikkalainen taloustieteilijä, joka käsittelee nykyisin, on amerikkalainen toisin ajattelija, koska hän pelkää tätä amerikkalaisten politiikkaa tässä suhteessa, että amerikkalaiset on ajamassa nimenomaan tämän tyyppistä ratkaisua. Niin kuin Heikki sanoi tuossa, niin nyt ei ole sitä tilannetta kuin Georgiassa, eli että Yhdysvallat ei ole rakentamassa rauhaa, vaan länsi nostaa puolustusteollisuutta ja ukrainalaiset siinä sitten on niin kuin koko ajan kuolee, silppoutuu ja niin edelleen. Ja meidän tilanne on tietenkin se, että meidän pitäisi tehdä kaikkemme, jotta tämä tilanne ei tällaisena jatkuisi, vaan että me päästäisiin tästä eteenpäin. Ja ydinaseen pelotteen luonteeseen kuuluu se, että se on pelote. Ja sitä on yritetty kylmän sodan aikana koko ajan ikään kuin pitää kontrollissa. Ja sen takia niin kun ydinasevaltioilla on itse asiassa hyvin voimakas oma keskinäinen regiimi, joka on tämä 5 turvallisuusneuvoston keskeistä jäsentä, jotka on aikoinaan 68 solmisen ydinsulku. Ydinaseiden leviämistä estävän ydinaseiden sulkusopimuksen, joka on sitten se, niiden regiimi tässä. Se on yksi sellainen seikka, joka pidättelee Venäjää tästä ydinaseiden käytöstä. Toinen on Kiinan vaikutus. Kiinan reaktio. Kiinahan on yksi näistä 5. Mutta sota on hallitsematon asia. Se on kauhea katastrofi. Siis jos meillä olisi Euroopassa semmoinen luonnononnettomuus, jossa olisi kuollut niin paljon ihmisiä kuin nyt on kuollut Ukrainassa, niin miten me suhtauduttaisiin? Mutta sitä militarisoitumisesta kertoo mun mielestä se, että siitä kuolemasta ja siitä tragediasta ja siitä kauheasta onnettomuudesta, mikä sota on ja mikä valtava epäonnistuminen se on, niin siitä ei puhuta mitään. Ja me ei olla ulkopuolisia, vaan me ollaan näiden omien uusien sitoumustemme kautta nyt ihan toisella tavalla joudutaan miettimään sitä, että mikä tämä ydinaseregiimi oikeastaan on.